Moi! Minulla oli tosi hauskaa viikonloppuna mökille. Mahtavaa. Mitä sinä teit siellä? Joo, mä menin saunaan ja uin järvessä ja luin Game of Thrones-kirja. No niin, oliko vesi kylmää? Joo, vähän. Oli noin 9 astetta. Ei ole tosi kylmä. Ihanaa, jos sinä menit saunaan ensin. Totta kai en menen uimaan ilman sauna. Joo, mä ymmärrän. Missä on sun mökki? Mökki on Saimaalla. Se on tosi vanha mökki. Minun isovanhemmat rakensi vuonna 1946. Oho, minun mökki ei oo tosi vanha. Mä rakensin isän kanssa 2016. On yysi. Minun vanhemmat osti uusi mökkipaikka Saimalta. He haluavat rakentaa iso mökki. Paikka on 13 hehtaaria. Siitä tulee kaunis. Voinko tulla katsomaan? Voit. Mukava, jos pääset katsomaan.